Moikka, moikka, moikka. Tänään me ei varsinaisesti tehdä mitään FIFA-videoa, vaan me tullaan yleisesti puhumaan tästä FC24-pelistä. Enkä halua mitenkään puhua nyt sinänsä yltiön negatiiviseen sävyyn, vaan keskustellaan. Mä haluan puhua, että minkä takia tämä peli on tavallaan lopahtanut ihan täysin. Mikä on se syy? Nimittäin, ja nyt varmasti joku on silleen hetkonen, eihän enää mikään Fantasy FC Team 2. No ei olekaan, mä kuvan tätä nyt siis 4. päivä maaliskuuta, mutta vaikutukset varmasti on kuitenkin ihan samanlaiset. Mua vähän sinänsä triggeröi, koska tää on se FIFA, vaikka tän pelin nimi on FC-peli. Tää on FC24-peli, tää on eka FIFA, jossa mulla oikeesti on semihyvä tiimi, semihyviä pelaajia niinku tässä vaiheessa. Elikkä mua vähän ehkä kyrsii se, että vaikka viime vuosina mulla ei tälle maaliskuun alussa ollut läheskään näin hyvää tiimiä, ja jos te haluatte sen tosta tsekata, niin voidaan se tsekata, tai läheskään näin arvokkaita pelaajia, niin kuin täältä näemme, multa löytyy useita aika koviakin ikoneja heti tästä kättelystä klubista, meiltä löytyy Anriita, Zidanea, vaikka mitä, mutta ennen kuin me mennään tähän, mä haluan kysyä, että, koska siis jos ollaan rehellisiä, jos mä menen täältä mun Tanden kanavalle, eikä mun tarvii mennä mun kanavalle, me voidaan mennä kenen tahansa FIFAn tekijän kanavalle, niin on huomattavissa aikamoinen lasku. Jos mä teen jalkapallovideon, eli mä puhun jostain futisuutisesta tai puhun jostain jalkapallotarinasta, niin ei mitään, niillä menee suht koht normaalisti mitä ennenkin, jos miettii näyttökertoja ja näin. Sitten otetaan tosta tommonen video. Avataan ikoni Player Pick Plus paljon paketteja. 638 katselukertaa. Avasin yli 1 000 000 edestä paketteja ja sain 900 katselukertaa. Sitten täältä löytyy loistavia pelaajia paketeista plus pieni yllätys, 848 katselukertaa. Eikä siis OMG, nämä paketit tuli takaisin, 633 katselukertaa, ja nyt jokuhan saattaa olla, mutta mitä toi meinaa toi katselukerran määrä, että onko se paljon vai vähän. No mä sanoin, että se on aika vähän, koska mulla on kuitenkin 28 000 tilaajaa, mutta jokainen tietysti voi ymmärtää, että näistä varmasti joku 15 000 on ns. Kuolleita tilaajia, elikkä, tai voi olla 20 000, että ei millään tavalla vaikka käytä enää YouTubea tai on tilannut mutta ei katso näitä videoita, mikä on täysin ymmärrettävää, koska multa melkein joka päivä tulee, niin ei siinä, mä ymmärrän, että jotkut on vaan tilanneen, mutta siis tarkoitan sitä, että jos oli vaikka vuosi sitten FIFA 23 maaliskuu ja tekee pakettiavoksen, niin kyllä se aina oli sen pari tonnia. Kyllä se aina oli mulla sen pari tonnia ylikin varmasti. Käytännössä ihan sama, mitä sieltä paketista olisi tullut. Ja sit vielä tämmönen, että mä niinku tossa pari viikkoa sitten sain juurikin täältä, niinku näemme, 91 David Beckhamin. No nyt se heitti jonnekin. Mä otsikoin niinku, että mun paras FIFA-paketti koskaan. Ja no, joku voi olla silleen, että no ei toi mitenkä sun paras voi olla, että sä oot saanut tässä FIFassakin paremman. Ja sillä viittasi varmasti tähän Dianiin. Mut joka tapauksessa aika silleen mahtipontinen otsikko ja myöskin thumbnaili. No tosta nyt ei hirveesti näe. Mut 1,9 000 katselukertaa. Tai nyt saattaa olla jo 2 000. Eli ihan hemmetin vähän. Jos mä olisin FIFA 15-16 aikana tehnyt tommosen videon, se olisi ollut helposti monia kymmeniä tonneja. Eli moni sellainenkin, joka ei edes olisi tilannut mua, olisi kattonut sen todennäköisesti. Joten tästä me päästäänkin siihen, että mitä FIFA-pelisarjalle tai FC-pelisarjalle on oikein tapahtunut. Koska selvä on ollut se, että noin niin kuin näyttökertojen puolesta laskua on ollut, sanotaanko FIFA 16-17 vuosista lähtien, mutta silti, jos me mietitään FIFA 23, FIFA 22, FIFA 21 pelejä, niin niillä on kuitenkin ollut semmoinen hyvin samanlainen tavallaan niin kuin draaman kaari katselukerroissa ja näin niin kuin muutenkin. Nyt tää on ollut selkeästi se FC 24 FIFA, tää on ollut se FIFA-peli, jolloin suuri iso
ihmisistä on menettänyt mielenkiintonsa kokonaan tähän peliin. Ja mä haluan kysyä teiltä suoraan, että mikä teidän syy on ollut siihen, että tavallaan, jos te ette enää pelaa tätä peliä, niin mikä, onko tässä mä haluan, koska syitä on varmasti monia. Yksi syy on se, että on nykyään esimerkiksi naurettava helppoa saada hyviä pelaajia. Tarkoitan sitä, että esim. Ikoneiden saaminen, sehän on normipaketista edelleen semi-harvinaista, mutta sä voit tehdä melkein koska tahansa ikoni-playerpikin, koska footpinissa EA tuuttaa sinne tosi usein ikoni-playerpikkejä tälläkin hetkellä. Nyt kun tää video tulee, niin mä en tiedä, mutta jos me täältä mennään upgradeihin, niin täältä varmasti sellainen, no niin, 87 plus Winter Wildcards FC versus or, ei, anteeksi, toi oli väärä. Tässä 87 plus Base Winter Wildcards or Team of the Year Icon Player Pick. Tää vaati 88 rated squadin, 87 rated squadin ja 86 rated squadin. Eli ehkä joku vähän yli parisataa tonnia maksaa tällainen tehdä. No ei täältä mulle mitään tullut henkilökohtaisesti tästä paketista. Mutta basically, ja sitten kohta tämän voi tehdä taas uudestaan. Ja sitten sen jälkeen, niin kuin, mulla on vähän silleen, että onks tossa mitään järkeä? Oikeesti, onks siinä mitään järkeä? Koska tulee vähän semmonen outo olo, että mä en niin kuin ihan näe pointtia, minkä takia ihan oikeesti siis näitä ikoni-playerpikkejä ja paketteja tehdään niin helpolla saataviksi. Koska joo, se on kiva, että joskus voi tehdä, mutta joitakin vuosia sittenhän toi ikoni, player pick ja muiden tekeminen, ne maksoi ihan sikana ja se oli ihan järjettömän iso riski, että sellaisen lähti tekemään. Mutta jos sellaisen teki ja sieltä tuli joku huono, niin se oli suuri pettymys. Jos sieltä tuli joku tosi hyvä, niin se oli semmoinen, että ai, yes. Mutta nyt näistä suuri osa on ikoni jostain, no itse asiassa ei ole, itse asiassa nyt puhun palturia, mutta multa ikoneita kuitenkin löytyy hirveästi. Jos me nyt mennään täältä, no tostakin meillä on Bergkamp, sitten löytyy Scherreria, sitten Kenny Dalglish, Luis Figo, Drogba, Schmeichelia, missä ne kaikki ikonit nyt oikein on. No just nyt, no täältä Veronia ja Champrottaa. Hirveästi ikoneita, multa löytyy kyllä paljon enemmän, mitä toi näytti. Joka tapauksessa, ja muutenkin, musta tuntuu, että näitä spessukortteja on niin paljon, mutta silti esim. No tämmösen lakasettenkin saaminen, tää on niinku arvokas pelaaja siinä mielessä, että jos oli näitä fantasy-kortteja, niin tää oli yksi arvokkaimmista siltä erältä. Elikkä siinä mielessä on saanut olla onnekas, että on tän saanut. Mut joka tapauksessa, eli basically on jotenkin mielikuvituksettomia spessukortteja viikosta toiseen paketeissa. Sä et koskaan edes saa niitä hyviä spessukortteja paketeista. Paketteja on hyvin helppo saada. Paketteja tulee käytännössä ilmaiseksi koko ajan. Ihan mistä tahansa. Pelaat yhden pelin ja yhtäkkiä sä oot suorittanut joku 50 miljoonaa eri juttua ja sit sulla onkin paketteja avattavana. Ja kaikki on untradeable kortteja. Se on kans yksi äärimmäisen ärsyttävä asia. Kaikki paketit on untradeable. Joten, ja sit sä vaan heität ne johonkin SPC ja näin. Tää on tällaista pelaajien kierrätystä kierrätyksen perään. Ja se on kans varmasti semmonen asia, minkä takia moni on silleen, emme jaksa joka päivä gold, daily gold upgradeit, sitten pistää 80 plus player pickeihin, sitten sieltä tulee jotain, sitten pistää 84x5, sitten sieltä tulee jotain, sitten ne pistää johonkin SPC. Tää on niinku, jos sä haluut menestyä tässä pelissä, niin tää on koko päivä työtä, tietyllä tavalla. Sun pitää koko ajan tehdä asioita. FIFA 15, 14, 16, sä pystyt vaan ostamaan jonkun halvan pelaajan, joka oikeesti toimi. Tällä hetkellä about normi kulta rare Mbappe on ainoa. Mbappen normikortti on ainoa kultarare kortti, joka toimii kultarare korteista. Jos sä pelaat jollain vaikka normi Neymarilla, niin kaikkihan nauraisi sut pihalle. Jos sä pelaat normi Messillä, kaikki nauraisi sut pihalle. Jos sä pelaat normi ihan sama kenellä, on ne tietyt pelaajat, mitkä toimii, tietyt uudet spessukortit, mitkä toimii, kaikilla pitää olla huipputiimi, jotta voi edes yrittää pelata.
Ja se on raastavaa, se on hermoja raastavaa. Mua itseeni on alkanut vähän silleen, mä en halua puhua liian negatiivisesti, koska mä oon sinänsä ihan kyllä tykännyt tästä FC24 pelistä, että tää on ollut koukuttava. Mä ihan tykkään tosta itse tavallaan game modista tai siitä pelistä itsessään tavallaan pelata siinä. Se on musta ihan viihdyttävää, mutta nyt kun miettii, niin tää tavallaan, jos sä haluut pelata EA:n julkaisemia futispelejä, niin sun pitää investoida ihan järjettömästi aikaa. Ja se on sellaista päivästä toiseen semmoista samaa tuuttaamista, niin se on ehkä se asia, mikä itteeni eniten ärsyttää. Ja se on varmasti se asia, mikä monilla katsojilla on ollut silleen, en mä jaksa, että menee mielenkiinto. Että joka viikko tulee jo pari pakettiavausta multakin, mutta sitten niinku, no, niissä on aina joku ikoni player pikki ja aina jotain tommosta, niin en mä niinku sitä ihmettele tavallaan, että minkä takia se ei niinku kiinnosta. Ja totta kai se on myös syy, minkä takia koska mä siis, jos miettii, niin totta kai Snipukshan saa edelleen niin kuin mun näkökulmasta hyviä näyttökertoja, mutta onhan se, niin kuin ollaan paljon puhuttu, Snipuks on siis mun veli, niin kuin varmasti kaikki tietää, mutta ollaan paljon puhuttu siitä, että dramaattisesti tavallaan se FIFA-yleisö on lähtenyt, ja se tarkoittaa sitä, että peli itsessään ei kiinnosta. Ja EA:n täytyy jotain keksiä. Suuri syy varmasti on myös se, että se itse FIFA-nimi on pois. Ei ole enää FIFA 24. Se on ärsyttävää, koska en mä tiedä. Oissa se hauska. FIFA-nimi oli vaan niin legendaarinen. Mahdollisesti FIFA 25 on tulossa, mutta se ei ole siis EA:n tekemä, vaan se saattaa olla jonkun, no, mä ei puhuta siitä vielä. FC 25-peli on myös ihan varmasti tulossa ja se on EA:n tekemä, mutta tää voisi olla mielenkiintoista, että nyt tulisi tavallaan FC 25 ja FIFA 25, ja jos se FIFA 25 jostain kumman syystä onnistuisikin oleen ihan järjettömän hyvä peli, niin kenties siirryttäisi takaisin sinne, tai takaisin, koska tähän on käytännössä sama peli kuin FIFA 23, mutta vaan FC 24 nimellä. Mut jotenkin jotain tässä, tää on liikaa, ymmärrättekö? Koska EA:han on silleen, että pitää keksiä koko ajan uusia noita uusia pelaajia, ja totta kai tämä on FC24-peli on ensimmäinen FIFA, jossa on myös naiset mukana. En sano, että se on huono juttu, mutta se on välillä hämmentävää kentällä, kun meillä on molempia sukupuolia pelaamassa tuolla, ja sitten se on vähän silleen, se on hämmentävää, sanotaanko näin, koska koko erot on äärimmäisen suuria. Mitä mieltä siitä voitte kertoa ihan vapaasti kommenteissa. En sano, että se on huono juttu, mutta niin, olisi kiva, että sä voisit vaan ostaa jonkun normikultakortin ja pärjätä sillä. Koska siitä FIFAssa oli aikoinaan kyse. Siitä Ultimate-tiimissä oli aikoinaan kyse, sä sait testata, sä sait kokeilla. Enää sä et voi testata, sä tiedät, ketkä on tietyille paikoille niitä parhaita vaihtoehtoja, sun pitää hankkia ne. Ja on totta kai paljon vaihtoehtoja, mutta sä et voi vaan randomisti olla silleen, että hei, oisko toi Doombia tosta hyvä? Oisko se hyvä? Koska jos sä oot pelannut FIFA 15, niin tiedät, että se oli aika helkutin hyvä. Ja ihan normikortti. Joten mitä ajatuksia tää herättää? Koska mä haluan kuulla, että onko tässä pelissä mitään enää, mikä teitä tavallaan kiinnostaa, koska totta kai itselläkin motivaatio laskee sitä myötä, jos kukaan muu ei pelaa. Jos ketään muuta ei sinänsä kiinnosta, niin kertokaa. Nyt on sana vapaa. Ja nyt tää video loppuu tähän, joten se on, no, heittäkää nyt tykkäystä, jos haluatte, mutta nyt se on, moi!